Hei, mä oon näyttelijä Minttu Mustakallio. Minä olen näyttelijä Martti Suosalo. Mä oon Cécile Orblin, mä oon näyttelijä. Mä oon Veera Kiiskinen, näyttelijä. Mä olen Riia Kataja. Minun nimeni on Sanna Junehide, olen näyttelijä. Mä oon näyttelijä kaikista Rynmanin. Mun nimeni on Niina Nurminen. Ja tämä on myrskyvaroitus. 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 Toivottavasti säkin tuut mukaan tähän ja teet oman ilmastotekosi.